kotijoukkue ja seuraavalla kokoonpanolla numero 1 Jyri Toikka, 2 Henri Heikkilä, 3 Juha Toikka, 4 Ville Aalto, 5 Tuomas Mattila, 6 joukkueen kapteeni Saku Suurnäkki, 7 Jussi Suurnäkki, 8 Otso Mäkelä, 9 Juho Jääskeläinen ja jokerit 10 Juha Leskinen, 11 Mikke Nampajärvi ja 12 Oskari Vihmanen sekä pelinjohtaja Jari Heikkilä. Ja tosiaan kaikille teille, jotka olette tulleet vielä nyt paikalle, niin sinne vaan hyville katsomapaikoille ja ennen kaikkea tietysti hetken kuluttua kun päästään peliin, niin oikein reippaasti ja kunnolla kannustamaan ja näin on hutunkeitto suuri. Ja tiukaksi menee ja Mattila sukeltaa kotipesään ja näin. Avausjuoksu tulee. Mattila tuo, Leskinen lyö. 1-0. Mutta sillä tulee. Mattilan komea saumalyönti. Juha Toikka tuo numerot 2-0 kotijoukkueelle. Ja edelleen etupesät täynnä. Merkki päälle. Ai. Ja sieltä lähdetään nyt, katsotaan sitten riittääkö se käsi ja kyllähän se riittää. Kotimesään kolmas valo ensimmäinen. Ja se riittää ja saman tien Mikke karkaa sieltä kotiin ja siitä tulee myöskin avausjuoksu harhaheitolla. Ja tuleeko sieltä sitten vielä lisää? Sieltä karkaa sitten vielä myöskin kotiin Juha Toikka, 2-0. Ja sieltä vielä palloa etiskellään ja näin. Kaksi juoksua siis taululle. Saapa se kopin aika. Ja siitä tulee kolmas palo ja ottelu on päättynyt ja se on päättynyt kotijoukkueen Haminan voittoon jaksoin 2-0. Ja yleisö antaa raikuvat aplodit kotijoukkueelle 3 pistettä plakkariin.